Moikka, mä oon Oona Fitnesstukulta ja tänään mä opetan teille miten penkataan. Penkki on ihan äärettömän hyvä rintalihasliike. Monien tyttöjen kannattaisi myös tehdä tätä. Ottojen voi itse valita penkkiä tehdessä, että jos haluaa lähempää, myös ojentajia otetaan mukaan työntöön, mutta kauempaa saadaan myös hyvä tunne sinne rinnalle. Sitten kun tuodaan painot tähän ylös, on tosi tärkeää, että ensin otat hapen sisään ja sitten työnnössä puhallat hapen ulos. Ylöstyönnössä on myös tosi tärkeää se, että sä et tuo missään vaiheessa kyynärpäitä lukkoa. Eli pidät pienen koukun täällä kyynärpäissä koko ajan kun teet. Muista seuraa tätä YouTube-kanavaa, niin et missä on yhtäkään videoa. Jos on jotain kysyttävää mistä tahansa liikkeestä tai haluat kommentoida, niin tuolta alhaalta löytyy toi boksi, niin kommentoi sinne.